Morjesta ja tervetuloa uudelle videolle. Tällä kertaa ajattelin jakaa minun tähän saakka ehkä hienoimman RC-kokemukseni. Tämä tässä on ihan kotona 3D-tulostettu täysin toimiva pyöräkuormaaja. Elämme kyllä RC-harrastajan parasta aikaa. Tuntuu aivan uskomattomalta, että mitä nykyään voidaan kotona itse tehdä. Olin ehkä liian innoissani kuvatakseni rakennuksen aikana projektia, mutta käydään nyt esittely valmista koneista ja miten tähän ollaan päästy. Pysy ihmeessä mukana. Luvassa on mielenkiintoinen lisäys yksityiskohti mittariston valojen myötä. Tämä projekti pohjautuu Lasse Anhangerin suunnitteluun. Hän suunnittelee ja tekee kerrassa uppaita RC-työkoneita. Ne on seurannut hänen kanavaa useamman vuoden ja lopulta päädyin itsekin toteuttamaan Volvo pyöräkuormaaja-projekti. Hänellä on myynnissä mallien STL-tiedosto tällä Kults 3D-sivusta. Ja malleja on tosiaan paljon, kaivinkoneita ja puskutraktoreita ja muuta. Ja täällä on myös jotakin ilmaisia tiedostoja. Itse latasin muun muassa kuormalava-mallin. Toinen vahvasti tämän projektin mahdollistaja on ollut The Tiukai 999. Hänellä on taas mielenkiintoinen projekti valo- ja äänimoduulista. Täältä GitHubin puolelta löytyy kattavasti dokumentaatio tästä ja osalistat ja tarvittavat koodit ynnä muut. Ja hänellä on myös kanava, josta löytyy paljon videota aiheesta. Minä laitan linkkejä kuvaukseen, että jos ei ole vielä tuttuja herroja, niin kannattaa tutustua, jos tällaiset mallit kiinnostaa. Joo, hommahan lähti liikkeelle STL-tiedostojen hankinnan jälkeen komponenttien tilaamisella. Mukana tulee hyvä listaus kaikesta tarvittavasta ja mukana on suorat linkit tuotteisiin ja lähinnä AliExpressille. Osa taisi olla myös EP:n puolelta. Tilausten saapumisessa meni noin kuukausi ja odotellessa pääsi jo osia tulostamaan. Minä käytin pääosin harmaata matta PLA filamenttia. Mustaa meni myös jonnin verran. Muistaakseni noin 2,5 kiloa meni kaikkineen harmaata. Sitten mustalla tein 2 kauhaa ja trukkipiikit. Tulostaminen itsessään oli jo antossaan. Mukava nähdä hyvin suunniteltujen osien valmistuvan. Toki vastaan tuli myös haasteita. Välillä sai jännätä, mitä tulostimen pöydältä löytyy. Maalauksen tein spraypurkkimaaleilla. Keltaisella värillä on haastava saada hyvä peittävyys. Varsinkin kun en maalannut pohjaa valkoisella. Väri tuli ihan suoraan tulosteen mattaharmaan päälle. Tässä on 3 kerrosta maalia. Keltaisena maalina käytin Mastonin RAL 1028 koodilla olevaa ja minusta se sopii ihan hyvin. Tämä oli jo hieno hetki sovitella maalatut vanteet renkaille. Ja renkaat oli kyllä yksi arvokka yksittäinen osa projektissa. Tässä voisi säästää, jos TPUlla tulostasi. Laitan tähän kuvan päälle muutamista arvokkaimmista osista hintoja, joita oli myös moottorit. Jokaisella renkaalla on oma alennusvaihteella oleva. Tässä kuvassa näkyy eturungon sisällä oleva puomiston nostomoottori, joka on itse asiassa päivitetty versio alkuperäisestä. Eli hienoa, että mallia on kehitetty matkan varrella, jos on huomattu jotakin pieniä heikkouksia. Maasiirtokonehan vaatii massaa ja minä leikkasin 5 mm rautalevystä sopivia palasia. Vaihtoehtona olisi esimerkiksi vannepainot, jolla varmasti on helppo täyttää myös. Eturungossa on tilaa painotukselle ja kuvassa pienemmät osat on portaat, joiden sisällä on myös paino. Takarungossa on 2 paikkaa painotusta. Katsotaan mitä vaaka näyttää tälle mallille. 6,5 kiloa. Aika hyvin. Kuljettaja löytyy Maker Worldin sivuilta ja tällä nimimerkki Mad RC:llä on kyllä hyvin realistisen näköisiä kuljettajia. Tämä on skaalassa 1/10, mutta tästä saa skaalattua sitten sopivan kokoisen.
Unohdin aiemmin mainita, että The Diukai 999 on itse innostunut myös näistä Lassen RC-työkonemalleista ja on tehnyt tähän malliin lisää hienoja yksityiskohtia ohjaamoon ja tehnyt muutoinkin päivitysosia. Näistä parannuksista muun muassa sisävalon osalta tuli mieleen, että olisipa kerrassaan hienoa, kun olisi myös mittaristossa valot. Kokeilin sitten tulostaa mittaristomoduuli uudelleen ja tein slicerissa tyhjää tilaa mittariston alapuolelle ja pohjaa johotusta varten. Valoiksi upotin pari 3 millin lediä pahvinpallan, jonka pujotin sitten kolmaan. Porasin sitten ylhäältä päin reikiä, että valot hehkuu ja värit sain sillä lailla, että pienet palat punaista ja vihreätä sähköteippiä kolon pohjalle, jonka läpi sitten valkoisesta ledestä valo näkyy. Minulla oli vähälle käytölle jäänyt Bluetooth-kaiutin, missä oli 45 millin elementti. Tästä sain sopivan kaiuttimen, jolle suunnittelin Fusionilla kotelon. Minusta tämä oli ihan onnistunut. Ääni on yllättävän hyvä. Kännykällä nauhoitettuna ei ehkä tee oikeutta. Kuunnellaan hetki, miltä tämä kuulostaa. Yritin omana suunnitteluna piirtää kauhankäännön aktuaattorille uutta yläkiinnettä, hieman eri mittaisia. Tässä mallissa on sellainen kauneusvirhe, että kauha kippaa kunnolla vasta aika ylhäällä. Noin puolessa välissä ei pysty tilttaamaan kunnolla alas. Jos teillä on vinkkiä, voiko tätä parantaa, niin olisi mukava kuulla. Itellä loppui ymmärrys, kun koitin linkkojen geometriaa miettiä. Pyrin säätämään tuota aktuaattorin korkeutta, niin sillä ehkä hieman pystyi sitä korjaamaan, mutta ei kuitenkaan kunnolla. Nopeuden säätimiä koneessa on yhteensä 4 kappaletta. Ajomoottorille on laadukkaampi Hopwingin 1060 ja lopille toiminnolle on 3 kappaletta Banggoodista edullisia säätimiä. Ne vaikuttaa muuten ihan hyviltä, mutta vinkuva ääni lähtee nostomoottorista ja luulen, että se johtuu just tästä hyvin edullisesta säätimestä. Tässä on hetki, kun kone herää eka kerran eloon. Testaan rajakytkimiä noston liikkeelle ja äänimoduulia pelkällä elementillä. Tulostetut osat sopi todella hyvin toisiinsa ja mukava koota hyvin istuvia osia. Pieniä ruuaja tässä mallissa on kyllä todella paljon. Tässä vaiheessa pääsi jo asetelemaan yksityiskohtia, kuten valoja. On kyllä palkitsevaa nähdä, miten kone valmistuu pikkuhiljaa. Minulle valot on tosi tärkeä ja hieno juttu näissä RC-malleissa, joten katsotaan hämärässä, miltä tämä näyttää. Katos, konekoppa jää hieman koholle. Sen verran ahasta on, että pitää olla tarkkana, kun laittaa kiinni. Valo- ja äänimoduuli on kyllä monipuolinen. Hyvin saa kierrätettyä eri toimintoja. Mittarivalolla on oma pieni säädin, joka on omassa kanavassaan tällä hetkellä. Majakkaa olen ajatellut katolle, mutta vastaanottimen 6 kanavaa alkaa olla kaikki käytössä. No, tässä voisi siirtää mittarivalot ehkä takana olevia ajovalojen kanssa rinnalle samaan. Vapautus sitten kanava majakalle.
Katsotaan tänne konehuoneen puolelle. Täällä tila on käytetty tarkkaan. Siellä näkyy nopeuden säätimet. Näitä on tosiaan 4 kappaletta ja viepi suuren osan tilasta. 60 amperisina on ehkä turhakin tehokkaita tähän tarpeeseen. Vastaanoti on 6-kanavainen, sillä just pärjää. Tässä näkyy valojen sarjavastuksia. Tällä pohjalla on ESP32 ääni- ja valomoduuli. Unohdin muuten mainita, että moduulissa on vielä myös moottoriohjausta. Esimerkiksi virtuaali-inertiä, joka käytännössä näkyy niin, että kun kaasuvivusto ajassa päästään irti, niin kone ikään kuin massallaan etenee vielä. Tuntuu ihan kohtuullisen luontevalta. Moduuli juttelee IBUS-protokollalla vastaanottimen kanssa ja siinä menee digitaalisesti valojen ohjauskanavat ja äänet myös. Tässä jää nyt paljon rakennusvaiheesta kertomattakin. Kaikesta ei vaan malttanut kuvia ottaa. Itselle tämä on ollut sopiva haastava projekti ja paljon iloa tuottanut tähän saakka. Tämä on monipuolinen, jossa on yhdistynyt tulostaminen, sitten elektroniikkaan tutustuminen ja jopa ohjelmointiinkin tutustumista ESP-moduulin myötä. Ja yritin, että nyt urakalla tee, vaan pikkuhiljaa on tämä valmistunut, että noin 4 kuukauden aikana. Ja nyt olen päässyt testaamaan konetta myös ulkona ja ajattelin, että tästä teen sitten videon. Mukava, jos tykkäsit videosta ja palataan tähän seuraavalla. Kiitos kun olit mukana ja morjesta vaan!